Tänään 20. helmikuuta vuonna 2019 täytin pyöreitä 37 vuotta tasan. Harva näkee ikääni tästä naamasta, mikä johtunee saamisesta ja lakkaamisesta. Moni on kertonut minulle, miten vaikeaa heidän on uskoa ikääni, ja kerrotaan, että miten olen kauhean nuoren näköinen. Tämä on tietenkin äärimmäisen imartelevaa. I am so hot that I must have Ebola. Mutta kuitenkin, jos mietitään ulkonäköasioita, niin tämä minun nuorekkuuteni kehuminenhan kertoo siitä, että rupsahtaminen olisi jo odotettavissa. Toisin sanoen, mitä enemmän minun nuorekkuuttani kehutaan, sitä vahvemmin minulle kerrotaan, että elän jo nyt ulkonäöllisesti laina-ajalla. Pian kasvoihin iskee jokin muukin kuin nyrkki tai pitkämiekka, ja kaikesta tästä muusta tulee sitten erilaisia juonteita, ja tästä ei sitten enää olekaan kuin kukon askel matkaa siihen, että lapset alkavat tuijottamaan, aikuiset alkavat katsomaan kohteliaasti toisaalle samalla, kun tomertavat lapsiaan ja selittävät lapsille kuiskaten sen, mitä kukaan ei halua kuulla. Älä tuijota, se on Lauri Tääkä. Tietenkin, jokainen on juuri niin vanha kuin kokee olevansa, ei niin vanha kuin muut näkevät naamastasi. Ja tällöin tietysti minä voin olla armelias ulkonäköäni kohtaan. Näin siitä huolimatta, että ennen tämän videon nauhoitusta kävin erikseen nyppimässä naamastani irti 3 aivan vitivalkoista kulmakarvaa. Vaikka eihän niitä valkokarvoja tällä resoluutiolla edes näkisi. Siitä huolimatta ulkonäkö ei ole kaikki. Tämän lisäksi on muistettava raihnainen ja rappeutuva kehoni, joka särkee päivä päivältä enemmän, ja pian olen niin jumiutunut, että jo sängystä ylös nouseminen vastaa ihmeenä muuaan Jeesuksen aikaansaamisia. Kehon lisäksi on tietysti myös henkinen puoli, ja luonteeni ei onneksi ole kypsynyt. Voin aina selittää, että vaikka olisin naamaltani miten rupsahtanut, niin olen sitten henkisesti hyvinkin nuorekas, tai no juveniili. Niin juveniili, että oikeastaan minulta pitäisi pyytää paperit Alkossa. Niin juveliini, että muodikkaaseen yliseksuaalisen kulttuuririentoon mukaan heittäytynyt seksipaljastuksiensa parissa juuri nyt painiva katolinen kirkko voisi ensin pyytää minua kirkkokuoroon laulamaan Lady Gagan Bad Romancea ja sen jälkeen kertomaan julkisuuteen, että homoseksuaalit olivat oikeasyyllinen, samoin kuin muotiteollisuus, joka aivopesi minut pukeutumaan niin viikottelevasti. Ja aivan kuten kauneus, niin myös juveniilius pettää. Meillä vieraili nimittäin sisareeni tuoreesti, ja hän kertoi, miten olen vanhemmiten rauhoittunut, miten minulta on ennen tullut huomattavasti häiritsevämpää ja turmelevampaa läppää. Olen siis nuorempana ollut vähän niin kuin metsien villipeto, kuin jokin tiikeri tai karhu, mutta nyt keski-ikäistyttyäni olen kuin samainen villipeto, joka on kohdannut Venäjän presidentin miestissit ja on sitten nykyään aivan täysin turvallinen eläintarhan asukki, jokin, jonka ääreen voidaan mennä ja jonka edessä voidaan turvallisesti ottaa selfieitä. Ainakin jos kiistetään sukulaisuus ja median tarkemmissa kyselyissä kerrotaan, että ollaan vahingossa eksytty samaan kuvaan. Ikä selkeästi puuskuttaa niskaan. Eikä ihme. Kansanviisaushan sanoo, että julkkiksia kuolee 3 ryppäissä. Vähän aikaa sitten oli Matti Nykänen ja sitten Olli Lindholm, joten ei ihme, että olen alkanut pelkäämään oman turvallisuuteni puolesta. Tästä ei nyt sitten tullut mitään kauhean syvällistä ja hienoa analyysiä, ja tämä blogaus on hyvin pinnallinen. Omasta elämästä ja sen punnitsemisesta tulisi saada aikaan esseitä, jossa olisi runsaasti semmoisia intellektuelleja hyveitä kuin klassisia sivistyssanoja. Eihän tämä olisi kunnon intellektuellin syntymäpäiväviesti, jos siinä ei vilahda sellaisia klassisen kreikan termejä kuin eudaimonia. En kuitenkaan rehellisesti ottaen saanut aikaan mitään sielukasta näkemystä iän kertymisestä. En mitään sellaista, joka takaisi kulttuuriapurahoja kenellekään tunnetulle taiteilijaintellektuellille, saati minulle.
Näin kävi siitä huolimatta, että periaatteessa voisin kertoa elämäni varrelta monenlaisia tarinoita. Voisin kuvata itseäni erinäköisen kasvun tai kehittymisen kautta. Voisin esimerkiksi kuvata herkän pojan vilpitöntä kasvua köyhistä oloista kohti eristäytynyttä sosiopatiaa. Tai voisin kuvata itseäni ahneena porsaslapsena, joka on ajan mittaan oppinut aivan uudenlaisia luonnonvastaisia perversioita, ja tässä prosessissa olen luonnollisesti oppinut runsaasti suvaitsevaisuutta. Olen niin suvaitseva, että jopa pahimmat kriitikkoni ovat minulle kertoneet, että evolutionistina olen äärimmäisen suvaitsevainen esimerkiksi eugeniikalle ja Hitlerin suorittamille kansanmurhille. Mutta näistä kasvukertomuksista ei nyt irronnut mitään viisautta rakastavaa. Ei irronnut, vaikka teinkin blogausta miettiessäni useita hienostuneita kävelylenkkejä sohvalta jääkaapille ja vessaan. No, viimeisimmässä irtosi jotain, mutta ei viisautta. Tämä vaikeus johtunee osittain siitä, että parikymppisenä minulla oli aikaa tehdä kokonaisia loppuun hiottuja argumentteja, joissa mikä tahansa teema voitiin liittää hyvinkin monipuolisiin maailmanselityksiin, ja näin voisin sitten esimerkiksi rakentaa jotain kaunista iästä ja sen suhteesta klassiseen filosofiaan. Näin vanhemmiten olen sitten tietysti unohtanut suurimman osan siitä, mitä olen nuorena tehnyt, aivan niin kuin valtaosa ihmisistä, jotka oikeasti ovat älyllisyytensä huipulla lukion ylioppilaskirjoitusten jälkeen. Ihan siksi, että siinä vaiheessa heillä on mielessään mahdollisimman paljon suhteellisen tuoretta tieteellistä tietoa semmoisessa yleissivistävässä mielessä, ja tämän jälkeen tieto on sitten unohtunut tai mikä pahempaa vanhentunut. Ja uutta tietoa ei ole kunnolla ehtinyt hankkimaan, kun on täytynyt esimerkiksi hoitaa lapsia ja moottoripyöriä, ja se tieteen opettelu on jäänyt siihen, että on luettu mielipidekirjoitusten vastineita jostain blogistanista. No, tietysti osittain olen unohtanut suurimman osan asioista sen takia, miksi suurimmat osat ihmisistä unohtavat erilaisia asioita hyvin ankarien ryyppysessioiden jälkeen. Mutta ongelma ei ole pelkästään pään rapistuminen, vaan myöskin se, että kun heittäydyn muistojen syleilyyn, en ajattele monestakaan asiasta nyt samalla tavalla kuin nuorempana. En esimerkiksi katso ikää samalla tavalla kuin ennen. Nykyään vanhenemisessa on paljon vähemmän mahtipontista kuolemaa ja enemmän tajua siitä, että maailma voittaa ja päivät ovat oikeasti vähäiset. Lisäksi ajantajuni on hämärtynyt aivoverisuonten kalkkeutuessa. Yritän tietenkin taistella vanhenemista vastaan, sillä en halua olla tavallinen ihminen, sellainen ihminen, joka ei taistele muutosta vastaan tässä merkittävässä elämän risteyskohdassa pyöräässä 37 vuoden rajapyykissä. Minun on taisteltava, että en päädy perussuomalaisia äänestäväksi tyypiksi, jolla tosi- ja valeuutiset leikkivät keskenään kuin identtiset sisarukset, siksi että näin asiat koetaan maskeerauksen jälkeen, ne itse asiassa näyttää samalta. Joillain ihmisillä ikänäköä on niin paljon, että asioita ei enää siristämättä erota toisistaan ja siristämiseen ei ole aikaa. Lopputuloksena päätynen tekemään juuri sen, mitä juuri se tavallinen ihminen tekee. Ostan moottoripyörän ja alan juontamaan tissikaraokea. Jatkan elämääni eteenpäin ainoana lohtunani se, että minulla on kuitenkin tuuheampi tukka kuin Jussi Halla-aholla ja isompi muna kuin Timo Hännikäisen puolisolla. Se ei ole paljon, mutta on tässäkin enemmän syvällistä merkitystä kuin kristillisissä arvoissa. Arvoissa, joita minulle on opetettu, mutta jotka osaan lähinnä pintatasolla, tiedän miten asiat heistä on. Mutta samalla kuitenkin ymmärrys asioista on sellaisella tasolla, että ainut kerta kuin syvästi koen ymmärtäväni mitään teologiaa opiskelleiden suurten menestyneiden kristillisten johtohahmojen puheista ovat ne hetket, kun he selittävät, miten katolisten selibaattipappien harjoittamat nunnien käytöt seksiorjina ovat oikeasti homoseksuellejen syytä. Kaikesta huolimatta en kuitenkaan pelkää nurkan takana vaanimaa vanhenemista ja kuolemaa. Rumeneva ruumiini rahjustaa enemmän tai vähemmän ja ajan mittaan yhä enemmän maailmankaikkeudessa siihen asti, kunnes ei. Sitten koittaakin kuolema, lopullinen hiljaisuus. Minulle se on rauhaa. Omaisille hiljaisuus tosin voi olla sitä hiljaisuutta, joka koittaa hautajaispuheita pitäessä. Sitä hiljaisuutta, joka muistuttaa vahvasti sitä hiljaisuutta, jota kuvaa vahvasti se hetki, kun Toimi Kankaanniemi saapuu huoneeseen aivan missä tahansa. Tätä hiljaisuutta ennen ehdin vielä ehkä tekemään jotain. Esimerkiksi isännöimään tissikaraokea.